Eli täällä Amuisa haastattelussa Oma maa -elokuvan kuvauksessa näyttelee Marjaana Maijala. Ja aluksi kysyisin, että miten kuvaukset on osalta sujuneet? Se on hieno asu päällä ainakin. Mulla on hyvä paita. Kiitos. Hyvin on kuluneet tämä nyt kolmas päivä ja on ollut tosi kivaa ja aika vaikeita kohtauksia myös. Joo, no kertoisitko hieman millainen toi sun roolihahmo tässä elokuvassa on? Mä näyttelen päähenkilön äitiä, joka on just menettänyt. Poika on kaatunut rintamalla ja nyt sitten tytär ilmoittaa, että hänkin lähtee tuonne jonnekin korpeen, niin äiti on vähän sekaisin, mutta aika järkyttynyt kaikista näistä asioista. Okei, no sulla on valtava määrä erilaisia rooleja takana, niin miten sä vertaisit tätä roolia tai elokuvaa sun aiempiin töihin? No, en mä tiedä. Tää on nyt taas pitkästä aikaa epokkia, mikä on kivaa. Ja vähän toisenlainen äiti. Okei. No mennään sitten myös muihin aiheisiin. Sä oot tullut tunnetuksi monista eri projekteista ja saanut parhaan naisnäyttelijän Wendlan TV-sarjasta Pieni pala Jumalaa. Niin, mistä aikaa. Joo, no, mutta mistä työstä sulla on jäänyt itsellesi lämpimmin muisto? En mä osaa sanoa mutta olihan se oli merkittävä työ se Pieni pala Jumalaa, kun se oli niin iso. Oli 89 kuvauspäivää ja se musta on oikeastaan koskaan niin paljon. Niin se on TV-sarja. Ja sitten kyllä mä oon semmoisista vähän isommista elokuvarooleista, ne on ollut hienoja. Ja se on niin vaikea sanoa, ei mä osaa sanoa mikä nyt olisi. Joo. No sitten sä näyttelet edelleen televisiossa, teatterissa, elokuvissa, niin mikä näistä sulle on joku haastavinta ja mikä toisaalta palkitsevinta? No ne on niin jokainen oma tavallaan haastavia. Ehkä mulle vähän rakkainta on kuitenkin elokuva, mutta sit kun mä oon teatterissa, niin se on ihanaa. Ja TV-sarja nyt on aika, siellä on ehkä vähän nopeampi aikataulu kuin elokuvassa, mutta kyllä sekin niin kuin samanlaista työtä on. Kuvauksessa on ihanaa. Joo, okei. No sitten mitä projekteja sulla on parhaillaan käynnissä tai näköpiirissä? No mulla alkaa semmoset TV-sarjan kuvaukset tässä kohta, tai itse asiassa kahdenkin TV-sarjan kuvaukset. Pystytkö sanoa minkä nimisten? Koukussa jatkuu toisella kaudella, niin siinä mä oon, ja sitten mä oon semmoisessa Ratamo-nimisessä TV-sarjassa. Okei. No sitten loppuun vielä kysyisin tämmöisen vaikean kysymyksen, että mitä suomalaisuus silloin merkitsee? Ehkä vähän tätä elokuvaa sivuten. Ehkä se on sitä, että meillä on tämä luonto ja täällä Manokokisen mökillä, niin on se aika mahtavaa, että se on mahdollista täällä meillä. Et meillä voi olla tavallisilla ihmisillä joku paikka, jonne mennään sinne metsän keskelle tai järven meren rannalle. Ehkä se on sitä sitten tämä oma kieli, että me voidaan tehdä sillä näitä juttuja. Joo. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea elokuvan tekoon. Kiitos.